Vuorossa on nyt sitten kertomus sunnuntai ja lauantai välisestä yöstä. Pohjanmaan rallin vippikyyditysten jälkeen niin tultiin Jiri ja Roopen kanssa ja Jetin kanssa tekemään tänne hallille siitä hylsystä, mikä meillä on maannut nyt puoli vuotta, niin valmista autoa, millä päästäisiin kokeilemaan Pesämäen Drift Madnessille, jotka oli nyt sitten tässä 3.10. eikös vaan? Kyllä. Kyllä. Oli muuten puhetta laittaa se kierrelukite tänne, mutta käykö nämä vanhat? Pois sen enää ota. Mä mien teheen sinun kanssa. Niin, mutta tehdään se reikä vielä se. Joo, sitä mä nyt meinasin. Eli lähtökohtahan meillä tosiaan oli silloin lauantai-iltana Pohjanmaan rallin jälkeen semmonen, että meillä oli kori. Korissa oli niin sanotusti valesvireessä akselit alla. Moottori ja vaihdelaatikko oli nostettu paikoilleen, mutta mitään muuta meillä ei tässä autossa ollut vielä kiinni. Ja sitten siinä tehtiin vähän yöhukia toisen perään. Mä kasasin käytännössä tätä moottoritilaa. Sitten Jiri ja Roope ja kumppanit teki muuta osaa autosta, ohjaamoa, kori, takapäätä. Jere hoiti sitten moottorin ohjaimen sähkösarjan. Mä hoidin nuo korin puolen muut sähköt ja tein loppukytkennät. Sitten me jouduttiin käydä ostaa stikki. Ja Jiri opiskeli YouTubesta vähän, että how to TIG weld aluminium. Se veteli sitten tuossa kylmiltään kaikki alumiiniosat, mitä tarvitsee. Eli noi jäähdytysjärjestelmän laipat ja muut. Saatiin tosiaan torstaina auto kondikseen sillä lailla, että se kävi. Perjantaina sitten hoidettiin pieniä vesivuoto-ongelmia. Tuolla Pemarin alkuperäisen imusarjan alla on sellaiset lämpärinkennon lähdöt, niin sieltä oli pikkusen mennyt oorenkaat huonoksi. Mä tappelin niitten kanssa sitten sen torstai-iltapäivän ja torstaina illalla 7:30 saatiin auto säätökuntoon. Siitä sitten Sami sääteli sellaiset turvalliset kartat sinne, että saatiin auto pelaamaan sillä lailla, että sillä pystyy ajaa. Ja sitten tehtiin aika hillitön loppukiri siinä sitten sen säätämisen jälkeen ja 3 yöllä lähdettiin nukkumaan hetkeksi aikaa. Sitten vaan lauantai-aamulla auto kärryy ja kohti Pesämäkeä. Kyllä. Kato, tässä on avain, millä saa 10-millisen kiinni. Asetamme sen, kunnes se holahtaa reikään. Emme löydä reikää. Ei oo reikää. Tää on nyt vähän sitten kinkkinen homma, etten tiedä pitääkö luovuttaa. Ei, kato. No! Niinkö hanska? Like ja glove. Per helvete. On kyllä niinku hieno keksintö. Kattokas kun tuolla lukee Brötöpäätsi. Brötöpäätsi. Tutun näköinen sähköpääkeskus toisille. Jätettiin ihan piruuttaan toi teksti tuohon, eli 1,9 GTI. Eli täällä on nyt käytännössä niin kun korisähköt, niin ne on nyt ihan väliaikaisesti. Nämä on mun pösöstä Taimätäkki-Kilpurista tällä hetkellä heitettynä tänne. Ihan niin kuin, että nämä ei tuu jäämään tällä lailla. Tänne tulee SP Leinoselta 16-kanavainen PDM-ohjaamaan ja vähän lisää väylälaitteita, että tällä hetkellä meillä on täällä MS3X meidän valmistama tuote. Sitten meillä on DBVX2 eli sähköisen kaasuläpän ohjaajan, eli meillä on Mega, jolla ohjataan sähköistä kaasuläppää. On osoittautunut todella hienoksi laitteeksi. Ei tarvitse takuta tyhjäkäyntien eikä minkään muutenkaan kanssa ja on todella hyvä kaasu. Sitten meillä on AEM X-Digital laajakaista lambda tuon Megan yhteydessä. Sitten meillä on tää AEM VDM-moduuli, joka kertoo meille kaiken auton liikkeistä. Siellä on gyroskooppi ja kiihtyvyysanturit, eli me tiedetään just kuinka tämä auto niiailee ja nyökkäilee ja pomppii ja hyppii sitten kun saadaan asiat konfattua. Sitten löytyy kuljettajaympäristöä. Niin löytyy
AEM CD7L näyttö, joka on täysin konfattavissa sellaiseksi kuin halutaan 4 eri näkymällä. Ja sitten meillä on GPS, joka kertoo meille sitten täysin luonnollisesti sijaintitiedon, mutta myöskin nopeuden. Ja tässä on sisäänrakennettu lokkeri tässä näytössä, eli me saadaan känin kautta kaikki tieto näistä kaikista muista laitteista, mitä meillä tähän autoon tulee PDM:ää myöten. Me saadaan kaikki datalogina pihalle, eli meillä on niin kuin ihan, voisi sanoa, että kohtuullisen täydellinen tiedonkeruu sekä kuljettajan että auton kehittämistä varten sitten tulevaisuudessa. Että näillä eväillä me mennään nyt sitten niin kuin sähköjen puolesta. Eku tulee pysymään tuolla MS3X, näyttö tulee pysymään. Sähkökaasuläppä luonnollisesti tulee pysymään, että noi korisähköt tehdään sitten uusiksi talven aikana. Aika lailla täysin. Kun tulee valot ja muut. Sitten tää takapää. Siinä on nyt takaikkuna tehty polykarbonaatista ja tässä on ilmanotto syylärille, mutta meillä puuttuu vielä täältä todella paljon tavaraa, eli meiltä puuttuu käytännössä ilmanohjaimet kennolle. Eli meillä on täällä tää CSF:n triplakiertoinen iso syyläri. Sille rakennetaan tänne tuulitunneliin vielä ilmanohjaimet niin, että me saadaan syylärin läpi menemään kaikki ilma, mitä on tarvetta. Ja sitten luonnollisesti myös tämä Mishimoton iso 16-nen flekti, niin sehän nyt ei ole hyvä, kun se on näin tässä sentin verran kennon pinnasta. Eli se on nyt vaan heittoasennuksena, eli siihen me tehdään alumiinikotelo päälle, niin kuin on aikaisemmin ollut puhettakin. Mutta täytyy sanoa, että toi flekti on aivan älyttömän hyvä imemään tuosta kennon läpi. Että se ihan niin kuin vetää nyt jo, niin se vetää aika laajalta alueelta tuon kennon läpi ilmaa. Ja tämän takapään syylärin jäähdytys ei ollut meillä mikään ongelma. Se toimi aivan täydellisesti. Meillä oli vesikierron kanssa ongelma, joka johtaa tuonne moottorin puoleen. Eli me tarvitaan sinne nyt kyllä se alkuperäinen vesipumppu kierrättämään vielä siellä moottorin sisällä, plus vähän jotain muuta. Eli me käytetään käytännössä sitä koneen jäähdytysjärjestelmää aivan tasan tarkkaan sillä lailla, kun se on tehtaan paappa suunnitellut. Helmut ja Dieter on ollut sen verran asialla aikanaan, että nyt on 2 härmäläisen perusjuntin on ihan turha lähteä sitä soosaamaan millään lailla. Ei me saada kuin thermalshokkeja ja muuta aikaa ja ilmalukkoja, niin käytetään ne voimavarat johonkin muuhun kuin pyörän keksimiseen uudelleen. Vesilinjat. Meillä on 20 AN-läiset. Eli tai itse asiassa tämä tuloputki pumpulle on 20 AN. Täällä on Bemarin Pierpurin vesipumppu, mihinkä Jiri hitsasi noin nipat. Sitten meillä lähtee 16 AN tämä linja tuonne eteen. Myöskin tulee takaisin. Sitten meillä on Bemarin E34 kautta 7-sarjalaiset V8 vanhemmat, niin paisari, joka istuu tähän aika nätisti. Toki meillä Pesämäellä hajosi yksi kiinnike tuolta, että niin sen takia se on tällaisella teräsnippusiteillä tällä hetkellä kiinni. Että tästäkin hyvä auto tulee, täällä on nyt jo nippusiteitä enemmän kuin laki sallii yhden pienen treenipäivän jälkeen. Mut sillä että jäähdytysjärjestelmä on aika lailla semmonen kuin odotettiinkin tämän takakontin osalta. Moottorin puolella tosiaan nyt saatiin niin sanotusti, olisiko se nyt sitten myth confirmed vai kuinka se pitää sanoa, että joudutaan tekemään se tosiaan sillä lailla, kun mitenkä tehtaan paappa on sen ajatellut, että me käytetään takapumppua sitten vaan siirtopumppuna tuonne keulille. Näin se on aika monella muullakin ja me tehdään ihan samaa. Ei tässä nyt jaksa kaikkea lähteä protoilemaan, vaikka firman nimi semmonen onkin. Ja ei siinä sen kummempaa. Autosta tuli nyt tämmönen. Katsotaan nyt mitä tälle kaikkea vielä keksitään, mutta näin viikossa tehdyksi, niin kyllä siitä nyt ihan kohtuullinen tuli.